Miten sä teidän henkilökuntaa kuvailisit? Täällä on maailman paras henkilökunta tietysti, mutta ei kyllä mä ihan oikeasti ajattelen niin, koska jokainen, joka meillä on töissä, niin on omalla tavallaan parempi siinä työssä, mitä hän tekee, kuin vaikka minä tai muut omistajat tässä. Et ne on niinku staroja siinä, mitä ne tekee. Ja myöskin se, että ne on niin ammattilaisia ja kunnianhimoisia ja jotenkin arvostaa myös tätä ravintolaa yhtä paljon kuin niinku itse ja meidän tiimi, miten me ollaan päästy nyt pureutua yhteen. Meillä on se sama käytännössä tavoite, mitä me tavoitellaan, niin tässä on oikeastaan tosi hienoa nähdä se ja olla mukana tässä remmissä. Se, mitä me ollaan 3,5 vuotta oltu auki, niin 3 vuotta on se, mitä meidän vaikka keittiömestari on ollut täällä hommissa ja ravintolapäällikkö on ollut alusta asti. Et kyllä se niinku kertoo siitä, että täällä on myös ihan mukava olla. Ja sitten jotenkin ne on myös kasvanut tähän osaksi tätä Vellamoa, niin sit se ehkä myös huokuu heistä. Mä luulen, että asiakkaat myöskin sen huomaa. Se on oikeastaan aika siistiä. Wow.